Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa jälleen kerran Digimon World Next Orderin pari. Jatketaanpas tästä sitten. Itse asiassa jatketaan. Apua, aivastus, odota. Mä sanon ihan kohta. Se yrittää tulla. Tuleeko se? Miksi se ei tuu? Eikö se tuukkaan? Ei sit aio tulla. Ai. No, tulee nyt aivastus, sä oot tulossa. Etkö sä tule? Ei sitten, hyvä. Okei, no niin. Joo, no niin, elikkäs. Joo. Kyllä, jatketaan itse asiassa heti lähes saman tien siitä, mistä mihin mä lopetinkin. No todennäköisesti mä lataan nää videot peräkannan muutenkin, niin. Mut kuitenkin niin joo, teki mieli pelata tässä välittömästi lisää. Tuo nyt oli vähän tommonen 45 minuutin peliputki, nyt ei ollut kovin hyvä tähän väliin. Mut tekee ehdottomasti mieli pelata enemmän, joten pelataan vielä lisää. Tänään tulee tuplajakso. No niin, tuplajakso. Tuplasti. No ihan sama. Anyway, no niin, joo. Elikkäs kyllähän mä sitten melkein muistankin, mitä mä syötin. Mitäs me sitten treenattais teille? Ehkä mä saisin teidät muutettua molemmat champion tasoon tämän jakson aikana. Todennäköisesti! Toivoisin näin. Mutta se ei onnistu, jos minä aikailen, joten eiköhän aleta hommi. Elikkäs tossa on toi ruokabonus. Hyvä, odetan HP:ta. Cha-cha-cha-cha! Cha-cha-cha-cha-cha-cha! No, laitetaan näin. Kyllä, kyllä. Ei! Miten se meni tohon väliin? En ymmärtää voi. En käsittää voi. Seksi Seppo. Hirmuinen toi. Istui potalle ja mitä mä oikein duunaan? Nukutaan. Nukkukaa hyvin, Digimon kumppanini. Nukkukaa hyvin. Huomenna seikkaillaan. Eikä seikkaa. Jos te muuttuisitte, niin me ehkä lähdettäis seikkailemaan. Mut ette halua muuttua. Miksi te ette halua muuttua? Eikö se ole hauskaa? No ei tietenkään. Oot sä ihan sekas. Etkä ihan sekas. Paljonko meillä on rahaa? Syöttekö liikaa? Paljonko meillä on rahaa? Syöttekö liikaa? Ei. No ei nyt hirveesti. Ei viiti mennä ravintolaan. Joskus olisi hyvä mennä ravintolaan, mutta nyt ei mennä sinne. Ei varmasti mennä. Mitäs me pistettäis? MP ja Strike. Ei, en mä tiedä. Vau. Vau. Häh? Vau. Häh? Limppu ei tykkää. Sinun täytyy tykätä tästä. Se on sinua varten. No okei, saakin. Harahittakana. Vau. Mitä ihme ääntä sä pidät, Simpukka? Minä en oo Simpukka. Ootpas. Okei. Vau. Turpakin. Tapetaan. Sä oot superporkkana. Superporkkana. Villi ja vapaa. Sitten syötetään teille. Aveta. Isoa lihaa. Pitääkää nyt jotain muuta ääntä välillä. No nyt ootte kompliitti fulli. Sitten. Katotaanpas vähän. Olemmeko me oppineet teistä mitään viisasta? Karkomoniin meidän pitäisi pääpoopo jotain, en mä tiedä. Miksi sä kerrot mulle Teilmon juttuja? Me ei tarvita Teilmonia. Mä haluun Black Teilmonin mieluun. Black Teilmon vois olla ihan hyvä. Na. Ei oo mitään oleellista tietoa tullu. Ei sit. No en ois halunnutkaan tietää Sakili. En ois halunnutkaan Sakili tietää. La. Haha. Cha-cha-cha. Joo, no yritetään nyt kuitenkin vielä pitää vähän tätä, että mikä mulla on ideana, että limppu on kestävä, Simpukka ei ole niinkään kestävä, vaan enemmänkin se hyökkäävä. Kyllä tää sitten, kun tarpeeksi kauan sitä pidetään tätä juttua yllä, niin kyllä me joskus löydetään semmonen hyvä juttu, että mitkä Digimonit kannattaa olla ja millä logiikalla se onnistuupi, et joo. Mikäs se oli se toinen mihin, missä meillä on nyt toi ruokabonus tuossa? MP:ssä. Joo. Milloin te ootte kehittää? Minä en kehity vielä hetken. Saakeli, sun pitää kehittää. En varma. Minä en kehity. Kehity ite. Ei. Kyllähän sä kehityt. En varma. Sun täytyy kehittyä. Kehity ennen kuin laske 10. Minä en kehity yhtään mihinkään. Wuhuu! Onko kakkahätä? Nyt se muuttuu! Oh yeah! Goblimon Shinka! Raa!
Good moniksi! Yes! Minä olen Woodmon. Mitä kuuluu? Eikä tässä Mikko. Mitään. Katsotaanpa sun tekniikoita. Mä kohta katkaisen tän käden irti itseltäni. Okay. Minä olen Woodmon. Kerro vanhalle ja viisalle Woodmonille, mikä sinulla on, niin ehkä minä voin auttaa sinua. Mitä sä teet? Tässä on kesselit. Sitä mä tiedän. Ne meni jo Benizagura. Okay. Benizagura. Ehkä vanha ja viisas koira voi auttaa sinua. Minä se koira täällä on? Ai, anteeksi. Minä haluan muuttua super Tailmoniksi. Okei. Katsotaan onnistuuko. Ei se onnistu. Ratatatatatatata. Yeah. Tän. Ratatatatatata. Ei jee, no niin. Oh, hyvä homma, joo. Minä haluan kehittyä, miksi minä kehity? Kyllä sinä pian kehityt, älä nyt tuolleen pistä. Joo. Pitäisikö mennä hakemaan päivän vehkeetkin? Ehkä meidän pitäisi hakea päivän vehkeet. Ehkä. Ehkä pitäisi hakea, mutta ehkä ei. Haetaan ihan kohta. Ajetaan ihan kohta, ei mitään hätää. Tododop. Chapa chapa chap. Pa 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 pi pi pa pa pa. Pi pi pa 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 pa. Yeah. Aha. Yeah, man, Chicago. Oh, oh. No käydäs nyt vaikka hakee. Tehdäänpä näin. Hyvä, opettakaa minua. Okei. Hyvää työtä, Digimoni. Hyvää työtä. Mitäs me opetaan? Karkomonin digivoluutioinfoa. Okuvamoni. Oi, Okuvamo on hyvä Digimoni. Me otetaan Okuvamo. Jäädäpä katsomassa. Hyvää päivää. Jokaisella meistä ei ole omaa kohtaloansa. Tauma meillä on jo ollut, joten luhitaan se. Voidaan saada Mamemon tai Okuvamo. Hyvä, mä tykkään molemmista. Mä tykkään molemmista Digimoneista. Okuvamon on ehkä vähän badassempi, jos olisi ihan kiva saada, mutta jos saadaan Mamemon, niin sekin on ihan hauska juttu. Joo. Selvä homma. Me kaikki, meillä on korkea todennäköisyys. Hai, ho on yhtä kuin korkea ja... Meillä on tuli selväksi. Todennäköisyys. Täällä nyt ei näytä kovin hyvältä. Miksi? Miksi näyttää näin huonolta? Okei, voittaja minä pitää kerätä ainakin. Ei mene limpulla hyvin kuule. Ei mene. Me saadaan siitä muutettua joku Numemon tai Geremo. Se ei oo kovin hyvä juttu, jos niinkään. Ei oo hyvä homma. Menee kaikki vähän blörinne. Kaikki aika ja vaiva turhaan ja hukkaan. Katsotaanpa myykö Devil Chippiä, kun sehän olisi hyvä homma, jos me saatais vielä vähän tasapainotettua ikäjuttuja. Kyllä se myy. Hyvä, ostetaan sellainen. No niin. Joo, kyllä oikea nappia painoi. Etkö sinä syöttää minulle Devil Chippiä, kun minä olen vasta lapsi? Ei se haittaa, se vain lyhentää sun elinikää päivällä, niin sitten sä vain, sitten kun sä joskus oot megatasonen tuon Chimpukan kanssa, niin te kuolette suurin piirtein samoihin aikoihin. Ehkä, jos mä olen laskelmunut oikein. No ehkä. Ehkä vielä pitäisi vielä yksi syöttää tämänkin jälkeen, mutta mennään nyt tällä. Tällä nyt mennään. Olepa hyvä. Kiitos! Tietysti jos susta muuttuu nyt Numemon tai joku ja me ei saada sua sen jälkeen muutettua mihinkään suuntaan, niin sitten meillä ainakin menee kaikki päin blörin. Sen jälkeen se on varmaan Chimpukka, jolle pitää alkaa syöttää Devil Chippiä. Minä en muutu Saakeli kakkadykymmeneksi, se muutu ihan yksinäs vaan. Okei. Tää mennään varmaan käydä niitä voittoja keräämässä. Se on ainakin yksi pussa nyt, kun me ei oikein hirveesti tiedetä sun yhtään mitään, mitä sä tarvit. Niin se on ainakin yksi sellainen juttu. Eka? Säätikö liikaa? Syötetään nyt ihan vain tästä. Hunk of meatia. Yksi kappale. Näin molemmille. Ai molemmat meni täyteen. Noniin hyvä. Sit käydään vielä hakemaan muutama jutska ja sit käydään vähän taistelemassa lisää. No. Minä olen Southman, etko? Minä olen Southman.
isäs oli? Minä olen Shoutman. Super Shoutman. Tervepä terve. Minä olen Lehtipää. Hyvää päivää, minä olen Super Palmo. Mene pois siitä saakin. Tervepä terve, minä olen Super Palmo myös. Et oo. Olen minä. Haista kakkasi. Oh yeah! Oh yeah, mä oon. Okei. No niin, käydään. Mitäs me hakataan? Joku hakataan. Joku on hauska digimon. Annetaan turpaa niinku vaan kuvaa. Kovaa, että tuntuu. Kovasti. Käydään hakkaa naapurin fuckermon. Se on hyvä testi edelleenkin, tää naapurin vihamies fuckermon. Katsotaan pärjäättekö te silleen, kuinka hyvin hakkaatteko te sen 1/20 vai kuoletteko itse 1/20. Sieniä. Mitä sä teet, Woodman? Oh, minä näen asioita. Minä näin ja kato, naapurin fuckermon. Ehkä se on aika tasainen, katsotaan, pujotetaan. Pistetäänpä limpulle suoraan, se on hyvin säästeliäs MP:n suhteen, koska sillä menee MP niin nopeita. Ihan hyvin te sen hakkaa. Turpaa vaan. Nyt ja aina vaan. Kono tsoosi. Selkä sauna. Antakkei selkä sauna sille. Mitä ihmettä? Sehän minä lähtee skeittailemaan. Hyvää työtä. Hyvin hakattu. Mennään hakkaa seuraavakin. Toi Woodmo on kyllä ihan kummalle. Oh, minä näen asioita! Oi. On kyllä jännä näitä asioita. Oot sä joku ennustaja? Joo. Minä näen. Mun Digimon on täysin terve, älä ala yhtään arvostelemaan sinua. Joo, minä näin. Oo, mitä tuossa maassa oli? Kato, vadelma. Käydäpä katsoa joku kiva Digimon, mikä hakata. Koplimonit on liian surkeita. Käydään siellä yhdessä paikkaa. Missä paikkaa? No siellä yhdessä paikkaa. Käydään katsoa, opettaisiko se Aruraumon meille taas asioita ja astioita. Minä näin maassa asioita, minä näin taivassa asioita, minä näin jotain, oi, minä näin en, oi. Terve! Taistellaan! Jaha, se oli siinä. Jee! Hyvä homma. Kyllähän minä pärjään. Minä olen voimakas Digimon, hehehe. Vähän materiaalia soledan tossa. Laitaan pikkukoira asialle. Pikkukoira joutuu kerää materiaalia. Kerätään materiaalia. Hyvä olo ja hyvä mieli tulee kaikille. Joo, paljon materiaalia. Kerätään ne koko metsä tyhjäksi. Hienoa ja kiitos. No niin, kuka haluaa tapella? Vessaan vai? Ei nyt vessaan mennä. Voi saakeli sun kanssas. Digimon. Mikä tää tämmönen on? Otapa potta. Onks molemmilla vessahäve? Eikö se yleensä molemmilla samaan aikaan vessahäve? Uhuu, siistiä! Onks toisella vessahäve? Ei oo. Okei, selvä. Black Gabumon. Nyt taistellaan. Henkemme edestä. Soda! Antaa palaa. Antaa palaa, tytöt. Minä en oo tyttö, minä oon superpoika. No sehän ei edes yrittänyt tuo Black Capula. Se ei edes yrittänyt. Mitä? Mitä te haluatte? Extract materiaalisen. Ei ikinä. Kato, omena. Minähän otan tuon omena. Se on minun omena, en minä tiedä. Eikö se on minun omena? Ei, se on minun omena. Joo, Black Pummoni omena. Ei vaan minun omena. Pärnä. Hitto, tiikeri soo. Täällä kyllä menee nopeita MP:t näillä meidän Digimoneilla. Se on selvä homma se. Mut sitä se elämä teettää pitää. Soda. Yes. Paljon voittoja. Vilkastas vähän.
Vilkastaas vähän tänne ensin. Niin on, Mamemon tarvii 30 voittoa. Tai niin, 30 voittoa tarvitsee Mamemo. Anyway. Ja ei meillä ole edes 15 voittoa vielä karkokomia varten. Joo, lisää vaan tapella. Tappelua kehki. Metsä, tämä osa on ajatellut. Miksi mä tänne olin muuten tullut, kun eihän täällä ole arunrauhu, niin... Mä menen aina nää kaksi paikkaa sekaisin kesken. No joo. Jos. Jos. Sinne meni. Jee, minä olen päähenkilö, jes. Minua väsyttää. Väsymys. Oi. Oi. Pistetäänkö teltta pystyyn ja levähdetään hetki. Bää. No niin, tässähän ollaan sitten. Eikö se ole siisti juttu? Eiks mitä? Joo. Levähdetään se tunti. Ja näin sinun telttasi meni ihan mesäks. Aha. Seksi Seppu pieraisi. Ne ei tykänny ideasta. Ihan kolmea vastaan. Seuraava haaste. 3 blue byräkkykäpumonia. Kuinka voimme selviä tästä, kun Budmonilla ei ole MP-säkään? Hitto. No tämä on helppoa kuin heinänteko. Vielä yksi bläkkapuu. No. Ei anna shittiäkään, se vaan hyökkää vaikka se MP on loppunut. Okay, se vaan hyökkää vaikka se MP on loppunut. Sieltä mennään hyökkää. I don't give a shit. I don't give a shit. Minä oon Black Apuma ja minä aion tuhota teitä. Voit se tuhon partaalle. No nyt sillä loppui MP. Sillä oikeesti loppui se MP. Me voidaan heitellä näitä pois, näitä 500 tavaroita. Maniaja. Oho! Nyt kyllä on vihainen Black Apuma. Nyt on vihainen Black Apuma, täytyy sanoa. Excellentio. Let's otetaanko omena. Otetaan omena. Tosta. Tässä teet oikeesti taas, Jim. Kun minä näen asioita. Voitko sä ennustaa, että mikä Digimon me saadaan Salamonista? Numemo. Aha. Okay. Super Numemo. Sanoin Super Numemo. Okei. Okay. Minä olen Numemo. Joo, minä näin Numemon. Nonni, eli sä et ennusta. Joo, en mä mitään ennusta. Katsele maata. Löytyykö täällä kolikoita? Onko täällä kolikoita maassa? Kun en minä näe. Onko täällä kolikoita pudonnu? Haluan kolikoita. Paljonko meillä nyt on voittoja? Eikö? Missä? Ei ole vieläkään 15. Ei sitten. Ajattelin, että kerätään se 15 voittoa ja sitten lähdetään taas treenaamaan. Ihan treenaamaan. Ja sitten sen jälkeen, kun me saadaan Salamon joksikin champion tasoiseksi, niin sen jälkeen me voidaan taas kerätä voittoja ehkä. Maybe. Ellei keksi jotain muuta. Jos. Antaa palaa. Kikiriso. Hei, hyvästi. Jee, yeah, minä voitin, joo. Oh yeah. Sieniä. Tapellaanko? Taistellaan! Joku mitenkä? Turpaan vaan! Joo, en minä etty, joo! Jos. Sinne meni. Ja turpaan tuli, että Stuka lähti. Nyää. Otetaan tosta vähän tuommoista. Ja tuosta. Ja vähän materiaalia. Oh yeah!
Minä olen Super Goblin. Minä aion tuota tuon maailman. Selvä homma. Teepä se. Tekaseppa kuule. Sinne meni. Oh jee. Yeah. Oh jee. Yeah. Katsotaan nyt vähän teidän historiaa. Limpun historiaa. Nyt on 15 voittoa. Hyvä, nyt me voidaan palata kaupunkiin. Excellent. Paitsi meidän piti edelleen käydä siellä Arunraunin luona. Käydään nyt siellä kuitenkin vielä. Kato, kun me väistämme. Ei sit... Taistellaan. Taistelu on hauskaa aina vaan. Koplimon sai turpaa. Sinä et pörjä saa kyllä Redwegiä mun. Sinä et pörjä ikinä. Et koskaan. Turpalla. Vielä vähän se. No niin. Jaa. Uhuu. Hei, mitä? Nytkö on hyvä juttu? Excellent. Hyvin hoidettu. Olemme tehneet monta voittoa yhdessä. Älä nyt minua sentään lyö. Karkomon, katomon. Mamemon, taomon. Yes, I'll do my best. Sori, mä väistän. Terve, me tulimme opiskelemaan. Tämän päivän oppitunti on... Kettu on kissa ja kissa on kettu. Kukat ovat kakka ja sinä olet... Terttu. Partnerin iloisuus ja... Joku meni. Tule takaa Suomeen ja lähestä kakka. Oh, sitterna. Taistellaan. Hitto. Viimennäin. Järnä. Tiikeriso. Taistellaan. Nyt ja aina me vaan taistellaan. Jos, otsitsuitere. Oi, Salamonhan kuolee. Salamon, ei. Ei. Kuolla sä et saa. Sattoi haavoittua jotain. Haavoittuu jo, arvasin. Mä arvasin sen. Sattuko? Typerä kysymys. Laastari. Odotapa laastari kuule. Tulee varmasti parempi mieli. Oho! Hyvä. Hyvä homma. Käydäs kattoo vielä parasta tyyppiä koko pelissä. No ihan paras, mä kunnioitan tätä. Tää on niinks ihan paras niinks silleen. Kato, sieniä. Otetaan vähän sieniä. Paljon sieniä. Jokaisen lempi sieni. Mitäs mikä Vedramon sinä on? Ulfors Vedramon. Raapa kyyni. Terve. Sinä osaat vielä oskaa vaan tuon. No anteeks. Olen erittäin... En pahoillani. Mä en tiedä, onks mulla jo noi tavarat siellä parastossa. Mä en tiedä. Pitäis joskus kattoo ihan kunnolla läpi. Mun pitäis kirjoittaa noin ylös, mitä toi sanoo, ja käydä kattoo oikeesti. Tai eikö niin, kyllähän se varmaan siinä postissa näyttää. En minä tiedä. Ihan sama joo. Syödäänpäs tästä nyt sitten. Hunk of meat, ha. Wuhuu! Okei. Nyt lähdetään takaisin kaupunkia kohti. Et sinä tuu siihen eteen. Okei, mä oon hiljaa. Et saa meitä kiinni. Kukaan ei saa meitä kiinni, me menemme nyt treenaamaan. Aaaa! Kolme goblimonia. Katsotaan kuinka tästä voidaan selittää. Heitetään vähän juttuja. Heitetään. Nyt ja aina vaan. Heitellään kakkaa vaan. Päärynä. Turpaa, kun tulee tukka yhti.
Sinne meni. Ei jäänyt paljon jäljellä, jäljellä siitä, joo. Selvä. Boing. Supernostalgisia ääniefektejä, tuommoiset boing jutut. Eiks ookki? Ehkä sinä tiedä, mistä mä puhuin sit. Boing. Toi. Mistä tuo ääni kuuluu, kun minä en näe mässä mitään? Toi. Ah. Boing. Kato materiaalia ja sieniä ja kaikenlaista. Kaikenlaista potaskaa. Tikiding. Boing. Tuli jo selväksi. Okei. No minä vaan pyytän sille, että minä pompin ja juoksen. Kyllä sinä kohta siitä muutut kuule Super Greymoniksi, niin sitten sulla ei enää kuulukaan voinpoin, vaan kuulu, että pfff. La. Käydäs kahtomassa, mitäs me reenattas teille? Jotain erittäin voimakasta juttua, ha. Niin no joo, vilkastas vähän täältä. Historia, ei vaan historia. Cha-cha-cha-cha. No eipä oo oikein mitään tähdellistä tietoa. No voi saakeli, eihän täällä ole mitään tähdellistä tietoa. No, me nyt sitten vaan jotain treenataan. Whatever, söittekö liikaa? Söittekö te liikaa? En tiedä. Yeah, aha, oh yeah. Rakadanka, rakadanka, rara. Yeah, aha, oh yeah. Rakadanka, rakadan, rara. Mennähän kakalle. Oh yeah. Väsyttääkö? No sitten me levähdettää. Vai hä? Onks vain toinen väsyy? Mikä homma? Katotaas. Kympi vai ikaa? No joo, levähdetään molemmilla, vaikka te kyllä alatte sen jälkeen nukkua, mutta levähdetään kuitenkin. Hyvää yötä, jatkat! Nukkukaa hyvin! No, nyt ne alkaa jo nukas. Okei, no. Sitten nukkumaan. Hyvää yötä, Digimonini. Huomenna teistä tulee Metal Greymoneita. Väärä nappula. Katsomatto. Tänään me treenaamme teille HP:tä, eikö MP:tä ja Strikea. Olkaa hyvä. MP:tä ja Strikea. MP:tä ja Strikea. Hiala. Kambangangangaa. Yeah. MPT ja Strakia, hiala hei. MPT ja Strakia. Sturaikku sama. Okay. Yes. MPT ja... Minä eläisa! Yes. Hazime yoka. Yes, minä joo. No, vessaan vaan. Yes. Machine niko. Da. Loistavuutta, aivan loistavan loistavuutta. Saa, kero. Saatana. Saa, kero. No sitten syömähän. Iko. No käydään nyt ravintolassa vaihteen vuoksi. Ihan vaan vaihteen vuoksi. Hyvin taistel, eikö siis treenattu? Mamemon Bonde ja Karkomon Kiidiki ja Katom... No, kerro jotain tähdellistä joskus. En varmana. Saakeli, sun pitää kertoa tähdellistä.
Terve. Kato loppuma. Mun pitäis lippulla tietää. Minun partaaminen rastarattu, miks on siisti juttu. Tervetuloa. Lopsoda, lopsake, loplatte, lopruit pain. Amazing chocolate. Ihmeellistä suklaata. Syödäänkö ihmeellistä suklaata? Syödähän ihmeellistä suklaata. No nehän meni täyteen, hyvä homma. Kiittikö kävitte? 3 tonnin suklaata, what? Oli aika kallista suklaata, mutta hyvä että maistuu. Nyt käydään korjaa tieletta. Mitä? Ei mitä tää, mikä tää paikka on? Oh hello, mitä jätkä tietää? Ostakko vai myykkö? Se ei kiinnosta minua. Haluatko ostaa? Niinkö sä myytti jotain ultimate-tavaroita, niinkö se oli? Niinkö minulle kerrottiin? Joo. Okei, näillä muututaan suoraan. Joo. Aivan. Eikä näissä ole kovin kalliitakaan. Mutta toisaalta on kuitenkin ihan hyvä, jos me saadaan randomisti muutettua jotain, niin sekin on ihan hyvä homma, eikö ookin? Joo. Aika jännä. Joo. Joo. Mutta koska me jo ollaan aloitettu näin randomisti, tai tälleen niin kuin... En mä tiedä, no periaatteessa voitaisiin ihan hyvin käyttääkin noita, mutta no ei nyt tähän hätää. En tiedä. En oikein tiedä. Joo, mistä jätkä tietää, onko kova olo? Korjataanko teltta? Ei korjata, ei sitten, haise kakka. Mene pois siitä. Terve. Moro, mitä jätkä tietää? Joo. Devil chippejä. Voitais ostaa talteen tällainen, niin me voidaan sitten myöhemmin syyttää, kun syyttävällä sormella syöttää, kun me voimme tuota noin. Sitten kun voidaan todeta, että tarvitseeko tällaista, niin sitten voidaan syöttää. Joo. Hyvä. Joo. Okei. Tosiaan, nyt ei heti syötetä, kun mulla menee muuten ihan sekaisin. Pian se meneekin niin päin, että limppu kuolee ennen tsimpukkaa, mutta jos... Nää digimonit sitten, jos näissä digimonissa vieläkin tsimppuka kuolee selkeästi ennen limppua, niin sitten täytyy taas syöttää limpulle yksi. Yksi iso ise. Täällähän on näitä jotain tämmösiä tavaroita, mitä me voitais joskus kattoo vähän läpi, että onko meillä nyt sitä, mitä se sakeli ihme rinasaurus haluaa. Suakeli. Digimonit haloo. Anoppa tästä kuule. Syö ne. Se sano minä syö. Mukaan sakurakaruliaa. Vähän kieli heiluu näin. Terve, minä heiluttelen kieltä. Eiks oo siisti juttu? Joo. Sitsen me menemme ehdottomasti tänne näin. Tänne. Agrikulttuurinen distrikti. Joo, okei. Hyvä. Terve. Minä olen Lemon. Haista kakka. Menkää pellolle siitä, saakeli. Hyvää työtä. Terve, minä olen Super Palmo. Loistava. Noniin. Ja sitten tänne. Jaha, vessa. Okei, mennään vaan vessa. Mennään vessaa sitten. Sinne vaan. Loistavuutta. Ota sit vielä uudestaan historiaa. No käydäänpä vielä taas Rapuleonin luona vilkassa ennen kuin mennään lisää treenaa, että onko yhtään tullut todennäköisyyksiä paremmaksi. Paremmaksimmaksi. Lähme sinänsä voitais ihan hyvin myöskin tehdä niinkin, että me ostettais niitä ultimate-tavaroita, niin sitten olisi vähän helpompi. Joo. Okei, meillä on nyt fiksattu. Me saadaan 100% mahdollisuus todennäköisyydellä Karkomon. Joo, okei, Karkomon me saadaan. Ja täälläkin on tosiaan hyvät nämä todennäköisyydet jo saada nämä, niin ei me kyllä tarvita tänne ainakaan. Tälle Digimonille ei tarvita mitään evoluutiotavaroita. Tietysti me voitais sitten... Sitten kun tää muuttuu ultimateiksi, niin mehän ehkä voitais syöttää sitten, kun... Sitten kun tää on Karkomon, niin syöttää sille joku tavara, jos näyttää siltä, että sillä näyttää kaikki ihan ällää tuolla sitten, niin voitais se muuttaa suoraan ultimateiksi. Sitten meillä on suoraan 2 ultimatea, niin se on ihan hyvä lähtökohta, eiks jee?
kato ruokaa. Machine niiko. Okei. Tuoda tuota. Mitäs pistettäs? Sta pistetään tuosta ja täältä laitetaan vähän... No siis... Spapaspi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 p
paikan nopeutta. Joo. Jees. Juokastetaan vähän kupponen pahavia. Sitten levähdetään. Hyvää lepotaukoa. Hyvää lepotaukoa. Sinun partnerisi ovat digimoneja. Niin. Kynde. Ja mitä sit opetetaan? Mitä? Mitä opetellaan? Sitä tiedä. Mä en. Vaan tiedän sen, mitä en. Tietää voiskaan en. Mitä minä laula, sitä tiedä en. Vistomia laitetaan. Tsimpukalle, limpulle me laitamme vähän nopeutta. Joo, nopeus alkaa. On huonossa jamassa, joten laitetaan sitä. Aikooko se pian muuttua? Eikö olisi jo aika muuttua? Stampi on tasoiseksi digimoniksi. Eikö se olisi hyvä juttu? Mitä? Tai sit me voitais limpulla suoraan muuttaa. Niin, voitais me limppu suoraan sit kun se on champion, niin heti muuttaa se ultimateiksi, vaikkei Tsimpukka olisi vielä siinä vasta muuttunut, ja katsoa sitten, että mitenkäs sitten elämä kukoista. En minä tiedä, katsotaan nyt sitten vähän. Vähän katon, että mitä digimoneja, mihin se voi muuttua, ja onko lähellekään, niin kun, että me voitais edes muuttua. En mä tiedä, mitä mä selitän. Eikö kyllä mä tiedän, mutta mä en osaa selitä. Joo, ihan. Na, pom, pom, jee, yeah. Aha, joo. Joo, man. Chicago. No, oisit nyt muuttunut. Minä luulen, että sä muuttunut, tai ei. Kotsi. Kotsillaa. Shpappa shpappa shpa Pidipam pelipuppispo Pappa. Syötetäänpä vielä lisää, eikö niitä kyllä alat pian nukkua. Syötetään nyt joku jaguaripotaattoksia. Niin saadaan tota noin vähän strikea lisää molemmille. Niin, te olette myös väsyneitä. Huono ajankohta kyllä oli syöttää jaguaripotaattis, mutta ihan sama. Nyt vähän strikkia tästä. Nyt lähtee semmoset hyökkäysvoimat, että huhu. Ootteks te väsyneitä? Ette ole. Hyvä homma. Pian olette. Ihan sama. Treenataan nyt vaan. Treenataan. Antaa mennä nuva. Anna mennä nuva. Nyt ootte kyllä ihan väsyneitä. Mennäänpä vessaan. Ettekö te ala pian nukkua? Alatteko te nyt nukkua? Okei, nyt alat. Hyvä. Hyvää yötä. Nukukaa hyvin. Huomenna teistä tulee megatasoisia. No ei kyllä ihan. Melkein, mutta ei ihan. Kukukiaku. Jes, nyt tulee muodonmuutos. Hauja! Salaman sinka! Oh yeah! Gargomon! Palava rohkeus! Okei. Wohuu! Okei, susta varmaan sais. Onks meillä ollut jo Antylamon tässä? On meillä tainnut olla. Kotsi! Mä en muista. Katsotaanpas vähän sinun historiaasi. Rapidmon! No joo, Käydäänpäs tuolla jututtelemassa vähän tuota. Kato, ruokka. Käydäänpäs jututtelemassa vähän tuota Grapuleomonia jälleen kerran. Gargomon! Hyvää päivää, näyttää siltä, että kohtalo. Ai meillä on fiksattu todennäköisyys saada Rapidmon, no ei meidän sitten ehkä kannata käyttää evoluutiotavaraa, mutta kannattaako? Niin.
Eikä meillä ollut rapimonia. No voi saakeli, sehän muuttaa kaiken. Joo. No sit sen. Sitten ei kannata. No säästyy vähän rahaa. Ei me 2 000 kehittymisesineeseen. Joo. Mut joo, pitäis varmaan jossain välissä sitten. Ehkä seuraavassa elämässä näillä Digimonilla mä tein varmaan sen, että mä kokonaan muutan ne evoluutiotavaroilla, jos meillä riittää evoluutiotavaroita sen verran. Et välillä tehdään taas sitä näin, harrastellaan. Vähän niinku se meidän Team Black oli silloin, että nehän oli kehittymisesineillä muutettu. Joo. Ja sit välillä taas ihan treenaamalla treenataan näitä, mutta nyt tää on ihan hyvin tälleen. Saadaan näistä ihan saadaan silleen, sit junoo vähän niinku silleen. Okay. Mutta mikä tää meidän tiimi nyt on? Mä en oikein tiedä itsekään mikä tää on. Tiimi puuja. Puuja niissä, okei. Okay. Mut joo, joo. Kävästäänpä sitten hakemassa. Eikö tässä vuorokausi jo vaihtunut? Kyllähän tässä vaihtui. Käydään hakee tän päivän vehkeet. Jälleen kerran. Tää on vähän tätä. Tää nyt vähän on. Terve taas. No kylläpä se aika menee nopeeta. Otapa tosta. Kumpa nää vois tulla suoraan kaikki tavarat mulle, niin ei tarvitsisi lähteä pyöriin tän. Olen laiska ihminen ajattelee. Terve! Ota tästä. Saakeli, tämä tässä rutiini, hyvin rutiinimaista elämää. Me joka aamu mennään tänne noin, samat reitit. Vai saakeli. Lalalalalalala. Otapa tästä. Haista kakka. No päästä mut pois! Ei sitten. Katsotaan sitten vielä tästä vähän tekniikoita valmiiksi myöskin. Myös. Okei, limppu ei osaa vielä ainakaan Warcryta. Se on hyvä jos se osaisi, mutta se ei osaa sitä. Mikäs siinä on toi efekti? Se on toi vihaisuusjuttu. Onks muissa tekniikoissa mitä me osaamme? Ei ole vihaisuutta. Nightmare painajainen. Okei. No, se on huono homma, mutta ei sille voi mitään. Ehkä sitten seuraavassa muodossa se osaa jonkun vihaisuushyökkäyksen tehdä. Joku, joka suututtaa vihollisen oikein kovasti. Ehkä. Ja ehkä ei. Sitä tiedän mä ei. Loistavaa! Semmoset digimonit meillä nyt sitten on. Semmoset digimonit on meillä. Joo, en minä tiedä. Enpä mä tiedä. Meillä on tosiaan nyt fiksattu. Todennäköisyys on, että me saadaan tästä Rapidmon heti, kun se on vaan tarpeeksi vanha, että se muuttuu. Niin se muuttuu Rapidmoniksi. Ja mä luulen, että varmaan Woodmonkin me ehditään saamaan jompikumpi Mamemon tai Okuvamon varmaan saadaan fiksatuksi. Jos ei saada, niin kyllä se varmaan silti muuttuu anyway, niin jommaksi kummaksi. Joo. Ei kai siinä sitten. Käydähän vielä täällä. Reenataan vielä muutama sekuntia. Siinä se sitten taisikin olla. Tämä oli tämmönen treenauspäivä, suoraan sanoen treenauspäivä. Jos jaksoit katsoa hirveän määrän treenausta, niin kopot vaan sille sitten, okei. Tuota. Mitäs pistetään limpulle? Aika tasapainoisesti on kyllä limpulla nämä stats laitettuna. Simpukallakin on aika tasaisesti laitettu, mutta Strike on tietysti ylivoimaisesti parempaa kuin kaikki muu. No joo. Vähän speedia jos laitettais tuosta. Jos siitä muutenkin muuttuu Rapidmon, niin kyllähän sille nopeus sopii omaks jutuks, että se on nopee. Sairaan nopee. Sitten saa kiljua sieltä. Rapidmon! Okei. Okay. Na. Joo. Excellence, joo. Yes, minä joukaan. Vielä kerta. Treenataan vielä kerta. Pistetään
Limpulle stamina pistetään tosta ylitse 700 sen, niin se on sitten hyvä juttu. Ja sitten Chimpokalle pystytään vielä lisää HP:ta. Joo, näin me teemme. Mitä on? Loistavaa. Hyvä. Okei. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa jaksossa, jossa me varmaan vieläkin pitää treenata. Kyllähän sinä tiedät. Kyllähän sinä tiedät, mä kuvion. Mutta kyllä me sitten jossain edessä päästään jatkaan tehtäviäkin kunnolla ja näin. Joo. Se on kiitos kun ja hyvästi. Eiköhän mä en osaa puhua. Okei. Hei hei!